Pitäisikö lähteä lasten kanssa tsekkaamaan joku uusi leikkipuisto? Pitäis. No tule meidän mukaan katsomaan, minkälainen oli meidän reissun leikkipuisto Filppukseen Malmille ja miksi tämä on aika syvä kokonaisuus. Malmitalolta muutaman kiven heittämän päässä on viime vuonna uusittu leikkipuisto, jonka yhteydessä on myös päiväkoti. Päiväkodin puolella on kivaa tekemistä pienen lapsille ja on pytinkin detailitkin kondiksessa. Filppuksen iso juttu ei ole kuitenkaan leikkipuisto, vaan tekemisen laajuus. Okei, perusjutut löytyy, tosi meidän aikaa tämä kiipeilytellen oli rempassa, mutta löytyy paljon muutakin. 360-keinot on syystäkin supersuosittuja päänpyörittäjiä ja keinoa oli muutenkin montaa eri sorttia. Eniten ihastusta herättivät nämä kiipeilymurikat, jotka vallotettiin perheeti. Lisähaastetta kyllä löytyy eri sivuilta ja muutenkin kuntoilualue oli vinkeä ja hyvä lisä tähän kokonaisuuteen. Ja hei, tänne kannattaa ottaa skuutit, skeitit ja pyörät mukaan, sillä tässä on oikein hyvä skuuttipuisto ihan vieressä. Uudistuneelle Filppukselle ehdoton peukalo. Mutta mitäs mieltä? Oletteko käyneet? Vinkkaa tämä myös kaverille ja lisää perhemenovinkkejä löytyy meidän sivuilta, että tätä tiliä seuraamalla. Ciao!